Hei! Mikä siellä oli? Toivottavasti ei hajonnut. Hei, pidä. Pidän. 3 päivää Fiskarssia takana, noin 100 kilometriä. Suunnitelmat on noin 95% maalissa. Tuntuu ihan hyvälle. Kesä. Tänään oli 15 lämmintä. Näyttää, että pieni takatalvi tulee väliin, mutta ei se mitään. Kyllä se sitten kisaviikolla taas lämpenee. Aikaisempiin vuosiin poiketen niin kisatoimisto tulee olemaan siellä. Mikä se Suvi oli sen paikan nimi? Se oli Puimula. Elikkä siellä missä lauantai-päivänä on se Bike Expo-tapahtuma, niin siellä on myöskin sitten ralli sunnuntaina paikalla ja sinne sitten tullaan noutamaan chipit ja ilmoittautumaan aamulla. Koko päivä ollaan siellä. Siellä on myöskin päivän päätteeksi sitten palkintojen jako. Mitäs muuta? Siitä lähituntumasta löytyy parkkipaikka, myöskin tästä Trail Centerin kupeesta. Täältä löytyy sitten parkkista siltä samasta paikasta, missä aikaisempinakin vuosina, että tuolla, jos tullaan tuolta ei-Karjalohjan suunnalta, niin tuolta pellolta löytyy sitten parkkipaikkaa, jos se ei satu sieltä Fiskarskylän tuntumasta löytyy. Ja vessat löytyy tästä Trail Centerin luota, täältä missä on tää ravintola ja myöskin sitten sieltä pääparkkiksen luota. Siellä on vessoja. Ja mitäs muuta? No jos ei tässä nyt mitään muuta, niin kyselkää, laittakaa viestiä IG:ssä ja kattokaa nuo reitit. Siinä Suvi ajelee edeltä 1, 2 ja 3 ja 4 ja sitten 5-pätkä siellä on pelkästään sähkölle, joka on semmoselle keskiverto vauhtia ajavalle kuskille noin vajaa 9 minuutin mittainen, eli siinä saattaa vähän hengästyäkin sitten sähkölläkin. Mutta se on hauska pätkä. Ja ei siinä. Kattokaa pätkät, laittakaa viestiä ja ei muuta kuin tervetuloa sitten Fiskarsiin kaikki. Suvi, sano heipat. Hei. Ei. Sometouhut siellä vielä ja nähdään. Onko ne tuli niin näppärästi nuo ylemmät, kun se olikin punaisella? Niin, ja kun ei paina mitään. Niin. Mennäänkö? Muistatko tuossa ylhäällä se? Ai niin, oliko se tässä se? Joo, mä sanon. Siitä puun niinku oikealta puolelta sitä oikeasta reunasta. Niin tuo oikeasta? Joo, oikein. Siitä. Joo, hyvä. Onkin tähän päättyy. En pese.
päättää ennen sitä mutalällyä ja sitten lähtee täältä siirtymään. Se on semmonen. Kannattaisi ehkä noita oksia vähän katkoa. Ei. Kuuluu kato metsään. Mennäänkö sitten seuraavaan? Mennään vaan. Noniin. Melkein otti jalanmaa. Niin ei sitä opikko ajamalla. Kakkospätkä. Kamera käy. Onko Suvi valmis? Tykittelee. Ehkä katsotaan jos mä muistan. Muistaakseni sinne mä voin karjua täältä takaa. Katsotaan puunta. Se on sen kallion yli. Sitten ennen sitä pientä ojaa, niin just muistaa vaan se oikea reunhan. Reunhanhi. No katsotaan. Noniin, henhe. Siitä oikee tiukka. Sinne vaan. Oikee. Sinne vaan. Menee vähän pienempi vaihe. Siitä suoraan vähän vasemmalle. Siitä keskeltä. Sen puun vasemmalta. Joo. Vasemmalta vaan. Oikealta sitä tää. Oikealle. Tästä on hyvä hurauttaa suoraan. Ei kun niin tää oli tää. Se on vaan sellainen tiukaksi menee sitten. Niin ei kun mä unohdin tän. Otetaan vähän vauhtia ylöspäin. Joo. Päästä kokeilemaan. Kun silloin kun nämä juuret on kuivia, niin tää on aika helppo. Tietenkin se kosteus sitten kisassa tulee tuohon, mutta sitten pitää vaan ajaa. Päästä. Oho. Hei! Mikä siellä oli? Toivottavasti ei hajonnut taas. Hei, pidä. Pidän. Se on vähän kaikennäköistä. Eikä sitä vaan. Selvitäänkö me täältä eihin pyörin? Selvitään. Mutta pitääkö se niinku siis ajaa tuolta? Eikä no voi se ajaa sieltä. Se ei ole sitten ainakaan niin tiukka tuo mutka. Mutta kuivalla kelillä ei varmaan. Jaksat sen? Se käy 150. Häh? 150? No ei ollut 134. No on sekin. Mulla nousee tosi herkästi sykkeet. Mennään sitä loppuun, niin päästään. Meet sä ajalta vai meneekö? Eikö sun pitäisi? Talutatko se koko maa? Joo. Älä nyt, kun tää alkaa olla tällaista sählynkiä. Ihan rauhassa. Mä etän väliä.
Sinne vaan alas asti sitten vasen. Pienempi pykälä vaan valmiiksi. Mitäs meillä täällä oli? Näetkö toi kamera päällä? Kyllä se ainakin vilkkaa. Niin tää on se. Missä on se tiukka loppu? Ai niin. Muistatko? Muista. En muista, oliko se jännä kohta. On se jännä kohta. Ei, mutta muuten. Muistatko sen ne tiukat? Et sä niitä et varmaan muista. No, katsotaan. Mut lähdetään könyä alaspäin. Muistiksi, että meillä tulee se toinen EA-piste sitten tänne? Ei nyt. Se ei oo vielä. Marja ei oo täällä. Sitten tulee alamäki. Sitten sieltä vasemmalta. Hyvä. Sehän muistaa hyvin. Pienempi vaihe. Puro yli. Siitä sitten oikealle aika pian. Oikealle jyrkkä ohi. Joo, vaseen. Sitten se taittuu vielä. Sinne oikein. Menitte. Mene vaan täältä. Sinne oikealle jos pääset jostain. Sitä ei huomaa nyt kovin helposti. Joo, vasen. Joo. Sehän meni ihan kivasti. Kuitenkin. Siis pätkänä ihan sikakiva. Ja siis onhan se loppu jyrkkä, mutta hissukseen ja hallitusti niin menee kyllä kuskilla kuin kuskilla. Kyllä.
Täältä se menee sitten. Ai jotenkin ihan heti. Suora.
Äh.